Ja tervetuloa taas Poro Corneriin. Tällä kertaa jutellaan vähän N15 lisää ja sitten tästä Ropeconista, joka ihan kohta meitä kaikkia ilahduttaa. Eli N15, tänään on julkaisupäivä perjantai. Kaupan puolella on ollut aikamoinen mylläkkä. Siellä ihmiset hakee ennakkotilauksia ja muutenkin korttejaan ja N15-boostereita. Ja me ollaan tuossa viime viikolla kräkätty 60 boksia, että ollaan irtokortteja saatu kaikille teille, jotka niitä halajaa. Ja prelluissa oli 235 pelaajaa, eli se on aika paljon enemmän kuin viime vuonna samaan aikaan. Muistaakseni noin 70 pelaajaa enemmän kuin M14. Ja vastaanotto niin on ollut ihan hyvä, noin niin kuin hyvin erikoiseksi base-setiksi. Porukka tuntuu olevan kohtuullisen innoissaan ja tänään oli FNM Draftissa 32 pelaajaa, joka on itse asiassa enemmän kuin meillä on koskaan FNM:ssä Draftissa ollut. Ja sitten Porotourista eli Ropeconissahan pärähtää taas Porotour Sealed, M15 Sealedinä siellä. Ja se on tosiaan lauantaina, ei maksa mitään, tuot vaan omat 6 kappaletta M15 boostereita. Ilmoittautumiseen. Ilmoittautuminen kannattaa hoitaa perjantai-iltana, jos mitenkään mahdollista, koska vähentää sitten niitä lauantai-aamun ruuhkia. Ja Porotourista noin yleisesti, niin sitä on aika paljon meiltä kyselty, että minkä takia me sitä järjestetään, niin ihan sen takia, että me halutaan järjestää Suomessa hyviä turnauksia ja isoja turnauksia. Ja tosiaan esimerkiksi viime vuoden Ropeconin Poro Tour oli sen vuoden isoin Magic-turnaus Suomessa ja eiköhän me sama hoideta tänä vuonna kanssa. Että semmoinen 150-160 pelaajaa olisi tosi kiva. Ja Jyväskylässähän oli kanssa pelaajia aika reippaasti. Taisi olla isoin ei-PTQ-turnaus. Ja Ropeconin korttiohjelma ja Poro Tour järjestetään tosiaan Täffällä. Eli samassa paikassa kuin viime vuonna, ja jos ei ole tuttu paikka, niin se on tosiaan erillinen rakennus, eli se ei ole siinä itse Dipolin tiloissa, eli pikkasen siellä sivussa, joka on silleen ihan kiva, että jos tuntuu, että larppaajat mahdollisesti häiritsis, niin Täffällä ei hirveästi niitä larppaajia ole näkynyt. Toisaalta sitten vähän, että jos tykkäisi muuhunkin Ropeconin ohjelmaan osallistua, niin se on sitten vähän syrjässä. Ja esimerkiksi kaupamajaan ja porojen ulkomyyntipisteille on vähän matkaa, että kannattaa niin kuin olla hyvissä ajoin liikenteessä esimerkiksi boosterihankintojen suhteen. Ja koniohjelmahan on tuttu perinteinen perjantaina Team Sealedia Terosblokilla, lauantaina sitten Poro Tour ja sunnuntaina on Highlanderia. Ja sen lisäksi on tietenkin näitä 8 pelaajan flightteja, jotka starttaa aina kun on 8 pelaajaa paikalla. Viime vuonna vedettiin parisenkymmentä draftia ja muutama constructed jono, että constructediakin on tarjolla ihan standard, modern, legacy, Highlander, vintage, ihan mihin vaan pelaajat saadaan. Olen kuullut huhuja, että vintagepojat aikois 8 hengen jonon saada pystyyn, että kannattaa olla paikalla, jos vintage kiinnostaa. Ja Poro Tourin Players Clubista on kanssa tullut vähän kyselyjä, eli se on tosiaan tämmönen, sanotaanko nyt härski kopio Wizardsin Pro Tour Players Clubista. Eli tämmöinen nelitasoinen systeemi, jossa ranking-pisteillä, keräämällä ranking-pisteitä tiettyjä määriä, niin saa sitten leveleitä ja niillä leveleillä saa sitten etuja. Et esimerkiksi ensimmäisellä levelillä saa byen kaikkiin pääturnauksiin, joita nyt on esimerkiksi tämä Ropecon ja sitten myöhemmin syksyllä Legacy ja Standard. Kakkoslevelillä saa sleep inin, joka tarkoittaa, että sun ei tarvitse olla paikalla ennen kuin vasta, kun sun tarvii alkaa pelaamaan. Eli koska sulla on jo se ykköslevelin myö, niin sä tulet paikalle joskus ensimmäisen kierroksen aikana. Kolmoslevelillä saa sitten limited-turnauksiin valmiiksi rekisteröidyn dekin, plus saa ilmaisen osallistumisoikeuden näihin pääturnauksiin, joka on jo aika iso etu. Ja sitten neloslevelillä, joka on se tällä hetkellä korkein taso, niin siellä sitten saa sen ilmaisen osallistumisen lisäksi myös ilmaiset virvokkeet. Ja sen lisäksi ensi vuoden ensimmäiselle Poro Tourille saa sen tason,
jonka tänä vuonna saat kerättyä -1. Eli esimerkiksi jos tänä vuonna saat ranking-pisteitä 3. tason verran, niin ensi vuoden ensimmäisellä porotoidella sulla on sitten 2. leveli. Eli siitäkin saa vähän etua, kun jaksaa grindata. Ja sitten tosiaan myöhemmin sitten kaikkien näiden pääturnausten jälkeen, kun pelataan tämä Poro Invitational, niin siellä on sitten taas tämä voittajan palkinto, eli Poro GP-matka vapaa-valintaiselle Euroopan Grand Prix-turnaukselle, johon sitten mukaan lähtee vapaa-valintainen Poro. Ja yritetään keksiä sinne myös jotain muita palkintoja, koska tämmöistä palautetta tuli viime vuodelta. Ja nyt mulla olisi sitten Porvoosta asti saapunut haastateltavaksi Jyväskylän Poro Tour Modernin voittaja ja viime vuoden Invitational-pelaaja Jani Lindros. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Miten Jani, sähän nyt onnistuit tosiaan Jyväskylässä voittamaan ja näin, niin. Mutta mikä oli niinku sun, kun sä aikana aloitit matchikin, niin minkälaiset oli sun ensimmäiset turnauskokemukset? Missä sä pelasit? Ja... No, maahan on aloittanut pelaamisen Porvossa, että siellä paikallisella, no ei se ollut edes oikeastaan pelikauppa, se oli antikvariaatti, siellä pelailtiin lehtien päällä ja ensimmäinen turnaus on kyllä varmaan ollut ihan tämän Poromagian Arne Halenin käsialaa, että se Porvos pyöritteli siiledeitä ainakin. Ja sitten Constructoria käytiin pelaamassa Mäntsälässä. Ihan ekasta turnauksesta en ole varma, mutta veikkaisin, että se oli joku prellu tai siiledi Porvossa. Ja silloin kun ei ollut kunnon kauppaa, niin oltiin sitten nuorisotiloissa tai jopa jonkun tyypin kotona joskus pelaamassa. Et pikkusen ollut eri puitteet silloin kuin nykyään. Aivan. No, sähän on sittemmin käynyt ihan ulkomailla asti pelaamassa, niin ota semmoinen pikainen kertaus, että koska ekan kerran ja minkälaiset niin kuin, muistot on jäänyt? Joo, noin ulkomaareista on kyllä ollut ihan tosi kiva ja hieno osa Magicin pelaamista. Ja mä pääsin, olikohan se 99, kun mä voitin PTK:n tuonne Chicagoon, tai silloin PTK oli vielä 2 paikkaa, ja Suomessa oli vähän enemmän slotteja, niin splitattiin finaali, ja kävin sitten Chicagossa 2000, muu on Kai Budde silloin siellä voitti, pelasi rebeleitä, mäkin pelasin, mun lista oli aika huono, ja mä olin aika paljon huonompi myös, ei siinä mitään, mutta PT:t on ollut, ne on tosi hienoja, mä oon käynyt ehkä 10 PT:tä ja parit MM-kisat, ja sitten noita Grand Prix-turnauksia, eli GP-turnauksia, niitä on tullut käyty siinä sekä ihan GP:llä ja sitten nyt viime aikoina, kun ne on jo ruvennut järjestää niitä PT:n kanssa aina perättäisinä viikonloppuina tai jopa PT:n yhteydessä, niin tuli käyty aika paljon, että ne on vähän erityyppisiä turnauksia. PT:t on tietenkin niin kuin hienoita, mitä Magicilla on ehkä tarjota. Mä en ole nyt, no nyt tuli nämä uudet kutsu MM-kisat, mitkä on varmasti myös tosi upea. Mutta PT:t on ihan mieletön turnaus. Vastustajat on kaikki todella hyviä, järjestely, organisointi, kaikki tosi hyvää, turnauspaikat hienoja, pelissä isot rahat ja paljon PT-pisteitä. GP-turnaukset on taas enemmän semmosia, että sit kun rupeaa tuntua siltä, että FNMissä vähän pärjää ja PT-kuissakin ehkä rupeaa vähän pärjäilemään, niin kannattaa ehdottomasti lähteä GP:lle. Ja nyt esimerkiksi kun Ruotsissa on GP, niin miksei menisi muutenkin sinne kokeilemaan vähän, että millaiset ne isot turnaukset on. Et siellä on eka päivä on kuitenkin vielä ihan rennolla asenteella. Niin, ehdottomasti kannattaa kokeilla. Esimerkiksi viime vuonna, kun oli toi Vegasin GP, missä oli 4500 pelaajaa, niin ei sitä oikein voi selittää. Et ne on vaan ihan uskomattoman hienoja tapahtumia. Ei sitä oikein muuta voi sanoa. Aivan. Miten sä, kun sulla nyt on katsontokantaa, niin vertaisit niin kuin näitä ulkomailla järjestettyjä turnauksia ja Suomessa järjestettyjä turnauksia? Tietenkin skaala on varmaan vähän eri, mutta... Niin, no skaala on eri, että pelaajia on jonkun verran enemmän, mutta esimerkiksi sitten taas, kun mä oon käynyt Ruotsissa pelaa PT-kuita, Tanskassa on vissiin käynyt pelaa PT-kuun, Jenkeissä on pelannut side event PT-kuita, niin ei ne, niin kuin, ne on hyvin samantyyppisiä kuin Suomessa. Et jotain pieniä käytännön eroja voi olla järjestelyissä, mutta et yleensä niin kuin henkilökunnan määrä suunnilleen sama, pelitilat suunnilleen samat, et Suomessa mä oon pitänyt siitä, että turnaukset on semmoisen suomalaisella asenteella, että hommat oikeasti toimii. Ja et sanotaanko, että mun huonoimmat turnauskokemukset ei ole Suomesta, jos nyt näin poliittisesti korrektisti ilmaistaan tämä. Mutta muuten niin se Magic on tosi kansainvälinen peli, että jos sattuu lomareissulla johonkin, missä on turnaus, niin kannattaa käydä kokeilemassa. Kyllä siellä pärjää.
Okei, tota, mitäs nyt, jos vaihdetaan sitten vähän aihetta ja tähän viikon päästä tulevaan Porotour Espooseen, niin ootko minkä verran valmistautunut spoileria lueskelun mahdollisesti? Joo, mä tota, niin en valitettavasti en päässyt prelluun pelaamaan, mutta olen lukenut spoilerin useampaan otteeseen ja käytännössä kaikki artikkelit. Et nythän on ollut paljon prellupainotteisia artikkeleja, mutta eiköhän niitä aika pian rupea kirjoittelemaan jengi. Jengi noista ihan normisiilereistäkin artikkeleja ja jopa drafteista. Ja sitten tietysti tulee Magic Online, mutta sehän ei tee ennen Porotouria. Mutta olen lukenut kaiken, mitä voi lukea ja ajattelin, että sunnuntaina tulisi vielä pelaa trialia, että pääsee vähän tutustumaan formaattiin. Jotenkin tämä M15 vaikuttaa mun mielestä tosi siistiltä setiltä, että vaikka se on base setti, niin jotenkin siinä, joku siinä on mikä vetoaa muuhun. Et voi olla kans, että kun on pelannut vähän vähemmän, niin nyt on vaan semmoinen olo, että voisi taas vähän kyntää. Joo. Tota, M15 itse asiassa otetaan semmoinen aasinsilta, että mikä sun oma mielipide on M15 Sealedistä. Ilmeisesti et ole vielä ehtinyt pelata, mutta varmaan jonkinlaisia mielikuvia. Joo. En ole tosiaan ehtinyt pelaa, niin kuin aikaisemmin sanoin, mutta vaikuttaa silleen hyvältä Sealed-setiltä, että tota, mä en ole vielä ihan varma, eikä ilmeisesti netissäkään ei ollut ihan yksimielisesti, että onko tämä semmoinen niin nallet ajaa, pelataan manakurvessa setti, vai onko tämä semmoista vähän enemmän M14 ja noin yleisen base-settityyli, että pikkusen hitaampi, pikkusen isommilla möröillä mennään kylään. Mä veikkaan kanssa, tai ainakin näyttää sitten, että se riippuu vähän siitä, mitä avaa, että voi vähän mennä molempiin suuntiin. Ja mä tykkään sitten, että jonkun verran, on aika paljon common poista, eikä mitenkään ihan älyttömästi evasiomiehiä, niin sitten ne evasiomiehet on toisaalta tärkeämpiä, mutta toisaalta sit pelit ei mene pelkästään siihen, että isot ajat tuijottelee toisiaan ja kaksi lenturia nylkyt tästä pois ja sä et voi mitään. Et sitä poistoa on sen verran, että jos sitä säästää, niin varmaan pystyy voittamaan niitä pelejä, missä vastustajalla on ehkä vähän silleen laadukkaampia miehiä. Että, ja on paljon semmoista poistoa, mikä tekee niin jonkun verran lämää, että ne ei poista niitä isoja mörköjä, mutta ne poistaa ne kaikki evasioukot. Että se on ihan kiinnostava nähdä, millainen siiledi tosta muodostuu. Aivan. No tuota, miten, onko sulla itsellä jotain niin kuin Ropecon tämmöisiä tapoja tai jotain, että joka Ropeconissa on pakko? Ei, en ole osallistunut tanssiesineen, enkä aio osallistua yleisön pyynnöstä huolimatta. Mutta tota, niin ei ole Ropeconissa, on kyllä käynyt tosi paljon. En nyt uskalla sanoa, että ihan joka vuosi sen jälkeen, kun rupesin käymään, mutta melkein joka vuosi ja ihan Magicia pelaamassa. Et joskus on pelannut jotain Dalmutia tai saattanut kokeilla jotain uutta peliä, lautapeliä, mutta pääsääntöisesti Magicia ei ole mitään se ihmeellisempiä perinteitä. Niin, että korttipelien merkeissä? Kylläkään, käytännössä. Aivan. Tota, aiotko Team Shieldin osallistua? No nyt on vähän aikataulujen kanssa tiukkaa, että jos saan aikataulut järjestämään ja saan lyhyellä varoitusella tiimin, niin osallistun. Et viimeksi niin pelaa Team Shieldin Barcelona GP:llä ja se on ihan mielettömän siistiä. Ja jos vaan aikataulut antaa myöten, niin ehdottomasti osallistun. Selvä. Tota, mites sä, kun oot nyt Invitational paikan jo onnistunut ansaitsemaan, niin jos kävi sillä lailla, että tällä kertaa voitto napsattaisi, niin mehän ei vielä tiedetä ensi vuoden niin kuin GP-saitteja tai paikkoja, mutta onko sulla joku semmoinen niin kuin suosikki GP-paikka tai joku semmoinen kaupunki Euroopassa, missä et ole vielä GP:llä päässyt käymään, mutta haluaisit käydä? No, mä oon Barcelona GP:llä käynyt kahdesti ja molemmilla kerralla ollut tosi kivaa ja vieläkin semmoinen olla, että siinä kaupungissa olisi nähtävää. Toisaalta, jos toi Modern Masters 2 tulee ja se sattuisi olla Euroopan GP tai ne järjestäisi sitten kaksi GP:tä, niin se on tietenkin settinä tosi kiinnostava. Ja sitten, no Venäjälle ei nyt varmaan heti perään tule GP:tä, mutta harmittaa, kun en tänä vuonna päässyt Moskovan GP:lle, että se on myös semmoinen paikka, missä ehdottomasti haluaisin käydä. Ja viimeksi mä kävin Pariisissa, niin mä joudun pelasin koko 4 päivää ihan nyt soittoa. Että siinä mielessä, jos Pariisissa olisi GP, niin kai siellä voisi vähän turistoidakin. Ja viimeksi jäi vielä turistointi sitten välistä. Viimeksi nähtiin lähinnä hotellihuone ja saitti joo. No, että. Yes. No, mutta ei kai siinä. Kiitos, kun pääsit käymään ja onnea seuraaviin koitoksiin. Joo, kiitoksia. Nähdään sitten sunnuntaina.